Tervetuloa seuraamaan tämä meidän optiikan kurssin luvun ensimmäistä luentoa, jossa sitten käydään pikaisesti läpi, mitä tämä luku 6 pitää sisällään, ja sen jälkeen sitten käydään läpi tuo ensimmäinen kappale 6.1 tästä, tästä asiasta, joka sitten käsittelee ihan, ihan erittäin yleisellä tasolla aaltorintaman ja valonsäteen konsepteja, että, että kuinka niitä voidaan ymmärtää ja niihin, niihin, sitten perustuenhan me jatkamme tätä meidän tarkastelua tällä meidän kurssilla. Eli kuinka voimme valoa kuvata myös etenevinä valonsäteinä sen sijaan, että käsittelisimme sitä vain sähkömagneettisena säteilynä, sähkömagneettisena aaltona. Mutta mennäänpä siis eteenpäin. Eli ensimmäinen alaluku tässä meidän, meidän luvussamme on tämä 6.1, aaltorintamat ja säteet se on kohta vuorossa meillä. Ja sitten seuraavassa, seuraavalla luennolla käsitellään läpäisyä ja heijastusta ilmiöinä sekä, sekä yleistetään optisen matkan käsite, jota sitten hyödynnämme, hyödynnämme myöhemmissä luvuissa, joilla käsittelemme interferenssi valon superpositiota. Sitten tämän jälkeen siirrymme lukuun 6.3, joka käsittelee, käsittelee tätä läpäisyä ja heijastusta niin sähkömagneettisen teorian kautta. Eli siellä sitten näytetään, että kuinka, kuinka nämä asiat myös, myös loogisesti seuraavat tuolta Maxwellin yhtälöistä. Eli se nyt sitten varmistaa meille, varmistaa meille, sen, että tämä meidän tarkastelumme on tosissaan myös, myös ihan täysin yhteensopiva sopiva meidän aiempien lukujen asioiden kanssa. Ja tämän jälkeen sitten mennään Freneen kertoimiin, jotka sitten ovat, ovat kertoimet, jotka kertovat meille sitten kvantitatiivisesti, että, että kuinka suuri osa tulevasta valosta sitten heijastuu jollain rajapinnalla ja, ja vastaavasti taittuu sinne aineeseen. Eli nämä ovat siis niitä tärkeitä kertoimia, jotka sitten kertovat meille ihan kvantitatiivisesti, mitä tapahtuu. Ja sen jälkeen mennään sitten luvussa 6.5 heijastavuuden ja läpäisevyyden käsitteisiin, eli, eli tähän asti tässä meidän luvussa me olemme pääsääntöisesti tarkastelleet sähkökenttiä, ja, ja tässä luvussa 6,5 me sitten yleistämme nämä meidän käsitteet tuonne irradiansseihin, jotka sitten ovat yleensä lähempänä sitä, sitä asiaa, mitä me sitten kokeellisesti mittaamme tai omin silmin näemme. Eli se on sitten luvassa, luvussa tuolla 6,5 meitä edessä. Ja sitten lopuksi tämän, tämän luvun viimeisenä lukuna me käsittelemme kokonaisheijastusta, joka on on mielenkiintoinen ilmiö ja sillä on myös relevanssia optiikan ja fotoniikan sovellusten kannalta, niin käydään sitä sitten läpi tuolla lopuksi. Eli tällainen on tämä meidän luvun kuusi, valon eteneminen, sisällysluettelo ja tätä on sitten seuraavaksi meillä luvassa edessä. Mutta aloitetaan tosissaan tuolla luvulla 6.1, eli aaltorintamat ja säteet. Eli mitä, mitä tässä nyt sitten tehdään tässä luvussa ja kyllä myöhemminkin meidän optiikan kurssilla, niin me nyt, my, nyt siirrymme meidän pääpainoa tässä meidän matemaattisessa tarkastelussa tuonne valonsäteiden käsitteisiin. Ja erityisesti tässä luvussa nä näillä kahdella eri, eri tavalla vähän pallotellaan. Eli aiemmasta muistamme, että valoa voidaan kuvata myös sähkömagneettisena säteilynä. Ja toisaalta myös tiedämme ehkä jo lukion oppimateriaalista, että valoa voidaan myös usein ymmärtää jonkinlaisina valonsäteinä valonsäteiden etenemisen kautta. Eli näillä kahdella tapaa voimme siis, voimme siis tarkastella valon etenemistä. Ja nämä ovat siis, ensimmäinen tapa on, on valonsäteet, joka käytännössä tällainen säde, se kertoo suunnan, johon tämä valon energia etenee. Ja jos Muistelemme lukua neljä, niin tämä tämähän kuulostaa hyvinkin pitkälti siltä meidän pointingin vektorilta s, joka määriteltiin aika lailla tämän tyyppistä asiaa mittaamaan. Ja tällainen valonsäde, tämä, tämä suunta, johon tämä valon energia etenee, niin se on, on ortogonaalinen, eli kohti suorassa aalto rintamaan nähden. Eli jos katsotaan tuota kuvaa, mikä meillä on tuolla tämän kalvon ala, ala, alakulmassa, niin siellä tuollaisella mustalla viivalla olen hahmotellut tällaista aaltorintamaa, joka voi olla aika mielivaltaisen näköinenkin, niin kuin tuossa nähdään. Eli se, sen aaltorintaman ei enää tarvitse olla mikään yksinkertainen tasoaalto, jossa se aaltorintama-vakiovaihe on ihan vain joku taso, vaan, vaan nyt se voi olla aika mielivaltainen. Ja tällainen valonsäde, jos sitten tarkastelemme jotain tiettyä pistettä, tiettyä kohtaa tuossa aaltorintamassamme, niin tuollainen valonsäde siis vastaa sitä suuntaa, johon paikallisesti tuo, tuo tuossa aaltorintamassa oleva valo, siihen sisältä liittyvä energia, niin etenee. Ja tästä näistä valonsäteistä vielä lisää sitten meidän viimeisessä luvussa 10, jossa sitten käsitellään geometrista optiikkaa, jossa käytännössä näiden valonsäteiden avulla ymmärretään, kuinka optiset komponentit toimii, kuinka linssit toimivat ja niin edespäin. Eli sitä näistä sitten lisää erityisesti tuolla luvussa 10. Odottakaahan vielä hetken aikaa. Ja sitten toinen, toinen tapa, tarkastelutapa käsitellä valon etenemistä niin on, on sitten itse nuo aaltorintamat. Ja aaltorintamahan nyt vastaa sitten sitä tasoa tai pintaa, jossa tämän aalon vaihe on vakioarvo. Eli jos meillä on, jos me tarkastelemme valoa sähkömagneettisena säteilynä, niin sittenhän me, me määrittelimme aiemmin, että, että, on olemassa tällaisia pintoja, joissa sitten se aallon vaihe on vakioarvoinen. Palloaalolle tämä vakioarvoinen pinta oli sellainen pallopinta, tasoaalolle se oli taso, sylinteriaalolle sylinteriaalto ja jollekin tällaiselle vähän mielivaltaisemmalle aallolle, niin kuin nähdään tuossa meidän kuvassa, niin se sitten voi olla jotain vähän mielivaltaisemmin näköistä pintaa. Ja tämä aalto rintamahan etenee edelleen sillä nopeudella c per n, missä n on tämän materiaalin taitekerroin, missä tämä aalto etenee. Ja no, samalla tavalla siis nuo säteetkin etenevät tällä nopeudella, mutta halusin vain selventää tässä, että muistetaan, että nyt, nyt se aalto etenee tietyllä nopeudella, jonka se väliaineen taitekerroin määrittää. Ja aaltovektori k. Paikallinen aaltovektori k nyt sitten osoittaa kohti suorasti johonkin algoritman paikalliseen pisteeseen nähden. Eli jos vaikka katsotaan nyt tätä meidän, meidän kalvoa täällä näin, niin esimerkiksi tässä pisteessä tämä paikallinen piste ja aaltorintaman piste, niin siellä sitten se paikallinen aaltovektori k nyt osoittaa sitten tänne sinisen nuolen suuntaan. Ja sitten näillä punaisilla viivoilla tähän olen hahmotellut, että se on nyt sitten se paikallinen aaltorintama tuossa pisteessä. Ja periaatteessa tuossa pisteessä me voisimme myös kuvitella, että sieltä jonkinlainen pieni, pieni tasoaalto on, joka etenee sitten tuohon suuntaan. Me vastaavasti täälläkin voidaan, voidaan ainakin mielessämme ajatella, että nämä, nämä voidaan ymmärtää jonkinlaisena tasoaaltoina nämä, nämä tietyt paikalliset aaltorintaman osat ja vastaavasti se aaltovektori ja sitten sitä kautta myös tuo valonsäteen konsepti, joka, joka käytännössä nyt sitten vastaa tällaista tällaista tiettyyn suuntaan etenevää tasoaltokomponenttia. Me emme tällä kurssilla osoita tätä näiden eri käsitteiden yhteenkuuluvuutta, ekvivalenttiutta, niin matemaattisesti, mutta että jos haluaisimme, niin me voisimme kyllä Maxwellin yhtälöistä muodostetun aaltoyhtälön muuntaa sellaisen yhtälön, joka tunnetaan ei joka sitten kertoisi meille, että kunhan me määrittelemme tällaisen aaltorintaman, niin sitten sen, sen e ratkaisut sitten kertovat meille, että mihin suuntaan sitten se energia etenee tällaiselle aaltorintamalle. Ja sitten kun me saadaan sen eikunaliyhtälön ratkaisusta sitten selville se suunta, johon se valon energia etenee, niin sitä kautta me voisimme sitten linkata tämän käsitteen tuonne valonsäteisiin. Eli siihen on olemassa myös ihan, ihan matemaattisestikin aika, aika validi tapa yhdistää nämä käsitteet toisiinsa, mutta sitä me emme tällä kurssilla tee. Mutta jos asia kiinnostaa, niin katsokaa esimerkiksi Wikipediasta, niin Wikipedian sivu Iconal Equation, niin sieltä löytyy ainakin vähän, vähän tietoa tähän asiaan liittyen. Mutta tämä oli siis meidän ensimmäisen lukumme asia. Eli tämä, tämä oli tämä meidän 6.1 lukumme. Ja sitten seuraavassa luvussa niin edetään sitten tuonne 6.2, eli sinne läpäisyyn ja heijastukseen ilmiönä. Mutta siitä sitten pikaisesti seuraavalla luennolla. Kiitoksia, että kuuntelitte ja mukavia, mukavia päivän jatkoja teille. Moikka!